jätti 185 väliin, otti saman tien 4 sentin korotuksen, 187, kolmas ja viimeinen yritys, ja saman tien ylitys. Kyllä tuo merkit siitä, että kunto on ihan hyvässä mallissa kauden aikaisempaan tekemiseen verrattuna MM-kisojen lähestyessä. Aika haastavissa olosuhteissa, liukkaalta alustalta 187, mutta kuten Mika totesi, vielä pitää saada tähän kyllä selvästi lisää. Joitakin senttejä jo arvokisa finaaliin.